Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa uuden videon pariin. Toisin kuin vaikkapa tämän päivän Iltasanomat, siis se lehtiversio, niin minä teen ennakon liigan alkaviin pudotuspeleihin. Tää on ihan tosi juttu. Iltasanomissa tänään maanantaina, kun videota teen ja pudotuspelit alkaa, ei sanaakaan urheilusivuilla alkavista pudotuspeleistä. Tähän on kuulkaa tultu. Mutta en muista, milloin olisin viimeksi saanut yksittäisiä kyselyitä, milloin tämä video tulee, niin paljon kuin tästä videosta. Heitän lonkalta, että 20 eri viestiä tullut, eli tätä ainakin mun kanavan katsojat on odottanut, ja niin mä oon odottanut itekin. Pikkuhiljaa alkaa kyllä puraseen kevät ja pudotuspelit. Olkoonkin, että kiima yleisö ei ole ihan sama, niin kyllä mä silti sytyn. On tulossa kiinnostavat pelit. Ja niitä spekuloin tällä videolla. Mutta ihan alkuun, tämäkin yleisön pyynnöstä, niin runkosarja on pelattu, niin katsotaan nyt sitten, miten Linnanahteen veikkaukset piti kutinsa. Siitä sitten voipi lähteä arvioimaan, miten Linnanahde veikkasi. Ja kyllä mun täytyy nyt puolustuksekseni sanoa, että tää oli täysin poikkeuksellinen kausi. Ja sit mentiin vielä noihin pistekeskiarvoihin. Ja noi pistekeskiarvotkin pikkasen vaikuttaa siihen, että miten noi joukkueet on tuossa sarjataulukossa. Siellä on eri määrä otteluita ja niin poispäin. Että oli kyllä poikkeuksellisen vaikea kausi veikata. Mutta annetaan ensin risut itselle, kun mä oon aikaisemminkin sanonut, Pelikanssin kohdalla mulla meni aivan päin persettä. Vielä kerran hatunnosto Lahteen. En todella niin kuin huomaat nähnyt tätä Pelikanssin liitoa. Uusi valmentaja, oli ne lomautukset keväällä koronan takia, tosi vaikea lähtökauteen, upeata tekemistä Pelikans, ja toinen totta kai hatunnoston ansaitseva joukkue on Kalpa. Mut kato, mä sijoitin Kalpan runkosarjassa jo aika korkealle. Jos katsot, miten siellä asiantuntijat eri kiekkomedioissa veikkaili, niin ei kovin moni laittanut Kalpaa noille sijoille. Eli tossa mä olin hajulla. Toinen, missä mä olin kyllä hyvin hajulla, on toi Jyppi. Okei, ei kukaan pystynyt näkemään. Tulee nämä valmentajatiimin sekoilut ja kaikki, mitä se, niin kun se oli niin karmea kausi Jypiltä, että ei varmaan ikinä ollut. Mutta joka tapauksessa, niin olin mä ton Jypin kanssa siinä hajulla, että vaikea kausi on tulossa. Sen tääkin todistaa. No sitten Saipa-Jukurit, sija sinne, sija tänne. Toi nyt ei vaadi kovin kummosta tiedettä. HPK oli sitten niinku aivan kiikun kaaku, mutta mun veikkauksessa juuri oli ton pudotuspeliviivan yläpuolella. Eli senkin kanssa aika hyvin hajulla. Samoin tietty toi Lukko nyt oli tosta helppo hakea. Mutta Turun Palloseura, hieno runkosarja sielläkin. Mä ennustin selkeätä parannusta edelliseen, mutta en nähnyt ton tuleva. Mutta tää tästä. Ootko valmis? Lähdetään käymään pudotuspelipareja läpi. Joo, aloitetaan niin sanotusti varmat alta pois. Lukko Ilves. Mä en näe tässä otteluparissa yhtään minkäänlaista saumaa Tampereen Ilvekselle. Sori vaan, Ilveksen fanit, mutta tää on nyt vaan kylmää faktaa. Jos katsotaan ihan niin kuin pelipaikkakohtaisesti ja oikeastaan lähdetään sieltä maalivahdeista. Toi veskariosasto menee Lukolle tässä sarjassa aivan 100-0. Lehtinen on ollut niin jäätävän hyvä koko kauden. Setänen tarvittaessa komppaa, ei Ilves pysty millään muotoa haastamaan tota osastoa, ja sitten mennään puolustajiin, mennään hyökkääjiin, mennään yksilötaitoon, ja sitten tullaan vielä siihen valmennukseen. Tänään muuten syntymäpäiviä viettävä Pekka Virta, onneksi olkoon, on nyt entistä tiiviimmin palaamassa Lukon siihen päivittäiseen tekemiseen. Se on hirveä henkinen boosti tolle joukkueelle, että ne saa sen Virran olemuksen takaisin. Ne haluaa pelata Peksille tämän kevään, ja toi joukkue on niin saakelin vahva. Et mä voin jo nyt kertoa, Rauman Lukko tulee voittamaan Suomen mestaruuden pitkän odottelun jälkeen tänä keväänä. Ilves on Lukolle aivan täysin suupala. En näe mitään muuta vaihtoehtoa. 3-0 Lukolle tämä sarja. Toinen niin sanottu saletti on Tappara Kalpa. Se oli super ihmeellinen se runkosarjan loppu. Mä en niin itsekään oikein hahmottanut, että Tappara olikin runkosarjan neljäs. Ne oli kaikki mahdollisuudet auki suurin piirtein Tapparankin kohdalla vielä sillä päätöskierroksella. Kärpät odottaa niin kuin pukukopissa tyyliin, että mihin tässä nyt lähdetään. Ai me lähdetäänkin Vaasaan. Todella dramaattinen, upea runkosarjan päätös. Mutta nyt Tapparan kohdalla, niin kuin tietysti minkä tahansa joukkue, mutta korostetusti Tappara, se on kevään joukkue. Nyt alkaa tavallaan uusi lehti kääntyä. Ihan semmoinen, vaikka otetaan Jukka Peltola, ei mikään ihan nappikausi missään nimessä Peltolalla, mutta älä ylläty, jos Peltola voittaakin sitten lopulta koko pistepörssin pudotuspeleissä. Näin voi tapahtua. Uusela, Peltola,
ne ei koskaan varaa etelän lentoja huhtikuulle. Ne tietää, että kausi on pitkä, Tappara sai nyt Kemiläisen takaisin, se ylivoimapaketti on jäätävä. Jos vertaa Kalpan ylivoimaa runkosarjassa, ei ollut kovin hyvä. Tappara, nyt vielä Kemiläisen kanssa, ne prosentit vaan nousee. Erikoistilanteessa Tappara tulee jauhaan väkisinkin Kalpan nurin. Siellä on niin paljon sitä rutiinia ja nyt se rutiini näyttelee roolia. Ainoa osasto, mikä Tapparan kohdalla voidaan kysymysmerkiksi tässä nyt heittää Kalpaa vastaan, on toi veskaripuoli. Kilpeläinen vastaan Heljanko. Tapparalla Heljanko. Mä luotan, että Heljanko klaaraa, mutta tää on nyt se kysymysmerkki mun mielestä. Muuten tää on sanottava suoraan. Kalpa on pelannut upean runkosarjan, voitte olla ylpeitä, mutta Tappara tästä jatkoo 3-1. Sitten me tullaankin näihin kahteen mun mielestä kiinnostavimpaan ottelupariin nyt tässä puolivälierä vaiheessa. Muistetaan, pelejä menee kauhealla tahdilla, yksi tappio tähän alkuun, huomenna seuraava, se voi olla 2-0, sit se on jo melkein niin kuin katki se sarja. Eli nyt niin kuin todella pitää olla hereillä. Ja tää sarja, TPS Pelicans. Tepsi, kuten sanottua, on pelannut upean runkosarjan, joukkueessa on jotenkin niin kuin kaikella tapaa hyvä henki ja se näkyy. Mutta sitten tulee tämä Pelicans. Se on hyvä kysymys, että tuleeko Pelicansilla semmoinen niin kuin tavallaan luonteva ulospuhallus tai inhimillinen ulospuhallus, koska käytännössä Pelicans on jo voittaja. Se oli niin karmea, niin kuin mä tuossa videon alussa sanoin, se lähtö tähän kauteen, uusi koutsi, niin paljon kysymysmerkkejä, sitten Lässin lähtö vielä heilutti laivaa ja silti ne vetää noin upean runkosarjan, ne on tietyllä tapaa voittajia jo nyt. Pelicansin kannalta tällaiset ukkelit kuin Tyrväinen ja Mjörninen. Ne on kultaakin arvokkaampia pudotuspeleissä. Ne varmasti pitää huolen, että siellä ei ala kukaan nyt leiju yhtään kopissa. Sama työteliäs meininki jatkuu. Nimittäin, tässä mä näen pienen yllätyssauman Pelicansilla. TPS on kova ryhmä. Niillä on tosi hyvä joukkue. Niillä on siellä sitä osastoa Lajunen, Jasu, sellaista niin kuin pudotuspelien kokemusta niillä on enemmän. Se on totta kai tärkeä. Sitten nämä Nurmi, Pajuniemi-kumppanit, ne tuskin siellä hyytyy. Mutta kyllä Tepsillä tilanne on aina se, ja mä myönnän, että Tepsin kohdalla mulla tulee vielä poikkeuksellisesti aina tämä niin kuin fiilis ensimmäisenä mieleen. Mutta se yksi huono peli heti tuohon alkuun, niin sit se Tepsin vene keikahtaa nopeammin kuin missään muussa pudotuspelisarjassa mun mielestä. Tää ekan pelin merkitys tässä sarjassa on kaikkein kovin. Jos Pelicansen klaaraa, se pystyy klaaraamaan koko ton sarjan. Ja mä mietin, haenko mä sen yllätyksen? En mä hae. Kyllä Tepsi tän vie kolme. Mutta voi olla aika tiukkojen vaiheiden jälkeen. Ja sitten, vielä yksi sarja. IFK Kärpät. Tässä ei ole yllättäjää, tässä ei ole ennakkosuosikkia. Mua huvittaa aina se, että yritetään nyt sit niinku puoli ja toisin heittää niitä paineita. Et sä Kärpät, vaikka kuinka paskan runkosarjan pelaat, niin tolla miehistöllä niin ei Kärpätkään nyt lähde missään reppan alta vastaan ja asetelmas Helsinkiin. Mutta turha IFK onkin. IFK oli runkosarjassa parempi. IFK oli todella hyvä itse asiassa runkosarjassa. Et siinä mielessä niin puntit on tosi tasan. Nyt kysymys ehkä kuuluu vaan, että miten IFK ihan oikeasti on siitä koronaviruksesta toipunut? Kun se ei vielä tarkoita, että ne miehet on siellä rosterissa, että ne on täysin pelikuntoisia. Jos sieltä otetaan muutamalta avainmieheltä, sanotaan keuhkoista 20% pois, vaikkapa koronan jonkun jälki, höyryjen takia, niin se on pudotuspeleissä ihan saakelin paljon. Et sä pysty antaa sitä tasotusta, etkä varsinkaan Oulun Kärppiä vastaan. Kärpäthän sai koneet käyntiin Sporttia vastaan. Rybar maalissa erinomainen, joukkue oli maalien edustalla tiivis. Se oli itse asiassa niin hyvä siellä, että niin kuin IFK on pakko laittaa heti täyskaasu päälle, että ne pystyy ton sarjan voittamaan. Mutta tässä sarjassa, tää tulee olemaan pitkä sarja. Mä ennustan, että tää menee 5 peliin, joten se avauspelin niin kun suuntaan toiseen, kumpi sen avauspelin vie, sillä ei ole mitään merkitystä, huomenna tulee uusi peli. Mä ennustan, että tää menee 5 peliin, mutta Kärpät tulee laittaa todella koville IFK:n. Mä oon tälläkin kanavalla puhunut siitä johtajuudesta, kun Kukkonen lähti. Onko Pyörällä pystynyt, onko Jokinen pystynyt kantamaan. Katoppa Pyörälän otteita nyt sitten runkosarjan lopussa ja sitten pudotuspeleissä. Kyllä ne vaan ne ukkelit, joiden pitääkin, niin kyllä ne sieltä tulee. IFK:kin sai ihan hyvän loppupään 3 peliä tuohon runkosarjan loppuun. Jos ja kun Lyytinen edelleen ainakin joitakin pelejä on puolustuksesta pois, se on iso
miinus, mutta IFK:lla on kyllä tosi laaja hyvä hyökkäysrintama. Edelleen puolustuspäässä on ehkä isoimmat kysymykset, ja sitten veskaripuolen mä ihan hivenen hienosti kyllä heitän sinne Kärppien puolelle tällä hetkellä, koska Rybar on kuuma. Mutta IFK, jos ne kykenee säilyttää sen, mikä niillä oli, ja jauhamaan vaan, eikä nyt mitään hätää, eka peli menee, pelisarja tulee olemaan pitkä, mä heitän tästä lopulta Helsingin IFK. Mä heitän IFK jatkoon lukeminen 3-2, ja mä heitän tässä kohtaa, että IFK on sitten kuitenkin se kevään kovin haastaja Rauman Lukolle. Ehditään palata pudotuspeliasioihin myöhemmin. Tässä nyt oli vaan tää puolivälierä sarja, mutta ottelut tulee nopeasti vastaan. Tän ehtii vastaan myöhemmin. Ottelut tulee nopeasti vastaan, joten pysy kanavalla, tilaa kanava. Tänne putoilee ehkä jopa nopeitakin Live on Tape-videoita nyt tulevina viikkoina. Ja sit muuten yksi juttu. Aki Linnanahde Talkshowta vielä tätä kevättä muutama jakso jäljellä. Löytyy YouTubesta, löytyy Spotifysta, mutta myöskin urheilun puolelle yhtä podia tässä virittelen ja semmoista saattaa olla tulossa myöskin. Ei muuta kuin nautitaan jääkiekosta. Hieno kevät tulossa. Moro.